Sitten me lähdetään jatkaa haastattelua. Terve! Sulla näyttää olevan tätä Harry Potteria. Joo, me ollaan tällainen Harry Potter-fani siskospari, eli minä ja mun sisko ja sitten meidän lapset, niin me keräillään näitä Harry Potter-leekoja ja tehdään tästä tällaista Harry Potter-maailmaa. Mä just huomasin täällä yhden oudon jutun. 2 Hagridia. Siellä on aika monta Hagridia. Niitä taitaa olla siis ainakin 10 eri kohdassa. Ja Harry Pottereita joku jossain vaiheessa laski, että niitä olisi melkein 50. Okei. Joo, koska me tehdään nimenomaan tätä meidän maailmaa sillä tavalla, että me saadaan eri kohtauksia ja yleensä aina niissä kohtauksissa on Harry ja Hermione ja Ron, ne on ne yleisimmät. Tän mä muistan. Siinä Joo. ykkösessä. Joo, se on se Dumbledore, kun Dursleyen talo. Niin. Joo, me ollaan vähän muokattu sitä, siihen on laitettu lisää noita kirjeitä, että noi pöllöt on tuonut sinne niitä. Siinä on Tylyaho. Tylyaho on siinä talvimaisemassa. Siellä on lisätty muutama talo itse ja muutama on sitten alkuperäisessä settimuodossa. Eikö niitä settimuodossa ole 2? Joo, kyllä. Eikö se ollut toi? Joo, se on yksi niistä ja sitten täällä on toinen. Nämä loput näyttääkin semmoiselta kustomeelta. Kyllä. Ja siinä on nyt tehty juna-asema Joo. sitten sinne myös. Sehän ei ole itse siinä Tylyahossa. Joo, Joo. se on nyt tilasyistä laitettu sinne. Joo. Sitten tässä on pieniä kohtauksia. Tää on 3. Kyllä. Sieltähän se on Sirius Musta ja Harry Potter on siellä vähän pulassa ankeuttajien kanssa. Joo. Sitten tuleekin kolmivelhoturnauksen asioita. Siinä on kohtauksia kolmivelhoturnauksesta ja liekehtivän pikarin kirjasta. Tossa on vielä Viktor Krum. Ja Kyllä. tuolla on Viktor Krum. Sitten tulee, eikö nääkin on vielä kolmivelhoturnajaisesta. Joo, siellä on vanha joku tällainen, olisiko merirosvolaiva, mikä on Kirpputorilta ostettu, mutta se on nyt muokattu meille sitten tähän Harry Potteriin sopivaksi laivaksi. Ja siinä on kolmivelhoturnauksen uintikisa, vai miksikä sitä sanottais? Ja tääkin on mokattu. Se on vähän sen, että siihen on toi etuosa tehty itse. Siinä on käytetty noita autotallin ovia, että saatu toi niin kuin veden pinta siihen. Joo. Ja oliks tää tansseista? Joo, se on siitä tanssiaisista ja se on tehty sillä tavalla, että sen voi vaihtaa tähän saliin niin sitten, että tuosta salista voi ottaa noi pöydät pois ja laittaa tilalle ton tanssiaisen. Aika nerokasta. Noniin, kiitos. Onko toi korpinkynsien oleskeluhuone? Se on korpinkynsien oleskelutila, että se me päätettiin laittaa siihen suuren portaikon yläpuolelle nyt. Mut se ei oikeesti oo. Ei se oikeesti ole siinä, mutta sinne me se nyt haluttiin laittaa. Siellä oli hyvä tila. Tässä on tää yksi mun lempikohtauksista. Joo, siellä on sitten se varsinainen asuntola meillä. Ja sinne on tehty kaiken näköisiä pieniä tarinanpoikasia. Joo, ja tää on 3. se kohta, kun siinä leffassa ne on eka tossa. Joo. Eka siinä Ronin edessä, sit ne Ronin mielestä yhtäkkiä teleporttaa tonne. Niin, kyllä. Ne käyttää sitä
Hermionen. Niin, Hermione jotain kelloa, mikä muuttaa aikaa. En muista tähän nälkään, mikä se oli. En mäkään. Ja sitten se on meidän koulurakennus, eli sieltä löytyy sitten opettajien huoneita ja sitten löytyy näitä luokkahuoneita. Ja paikka, missä Malfoy kuljettaa salaa kyllä. juttuja Joo. koululla. Toi tuli mulle spoilauksena, koska mä en ole lukenut sitä. Niin. Se on aika yleistä, kun nämä ihmiset kattelee tätä meidän hommaa, niin täältä ei ole vielä päästy niin pitkälle kirjoissa tai elokuvissa. Tämä on Dumbledoren toimistosta tämä, että voi vetää jotain kirjoja. Niin on. Ja sitten päästäänkin jo sitten tänne taikamaailman ulkopuolelle tai tänne metsikköön ja pihalle. Siellä on huispausta ja Hagridin mökkiä ja Hagridin puoliveli Rua. Rua. Kyllä siellä se on ja hämäkäkkikin sieltä löytyy. Ja Autopuussa. Niin, sellainen se meidän taikamaailma on. Onko pöllölää mokattu? Ei sitä oikeastaan muuta kuin nostettu tollaselle jalustalle, että se on ainoa mitä sille on tehty, että se on vähän korkeammalla sitten. Asettuu paremmin tähän meidän maahan. Toi hämäkäkin onkalo näyttää jatkuvaa aika pitkälle. Joo. Täällä on 3. Hagrid, mihin mä oon 4. Hagridin tuolla. Joo, ja täälläkin on Hagridia. Joo, 5. Kyllä niitä löytyy täällä. Mistä kohdasta toi on? Hagrid vielä. Sä et ole vielä päässyt varmaan niin pitkälle. Niin, 7 varmaan. se saattaa olla juurikin siitä. Ei niin söpöjä. Joo, siellä on sitten toi miniatuuri. Ja mini-professori ei kun kenen? Mä en näe sinne, niin mä en tiedä mikä se on. Yli-Inquisitori, mikä poistaa Dumbledorea, sit se menee. Noniin. Yli-Inquisitori, Joo. joka se oli, kun Nurmio ei ollut. Ja sitten siinähän on ne tupaperustajat. Joo. Siinä oli Godric, Rohkelikko ja muut mä en muista. Ravenna. Kuuskupu. Joo. Sitten oli... En muista niiden nimiä nyt tällä hetkellä. Sitten täällä on minisalaisuuksien kammio. Minisalaisuuksien kammio. No niin on, joo. Se on niinku miniversio tästä meidän linnaversiosta. Esim. Täällä mä näen ton, missä on luuta ja sitten on shakkia ja on iseviot, peili ja... Riittääkö siellä katsottavaa? Ei. Kiitos haastattelusta. Ei mitään. Sitten mun pitää jostain päästä pois. No niin, jostain pääset pois.